kehittämisidea parantaa Pohteen sosiaali- ja terveyspalveluja. Meidän perheessä on käytetty Pohteen palveluita ja ollaan huomattu, että muutaman asian voisi hoitaa paremmin. Ollaan juteltu tästä tuttavien kesken, mutta asiat eivät etene kotona pohtimalla. Kälyltä tuli jopa hyvä idea, miten asiat voisi hoitaa paremmin, ja mietittiin, miten ehdotuksen saisi Pohteelle parhaiten. Sitten kuulimme, että kuka vaan voi kirjoittaa Pohteelle oman kehittämisideansa Pohteen verkkosivujen kautta. Kehittämisidea voi olla pieni tai suuri, ja se voi liittyä mihin vain Pohteen toiminnassa. Pohteella tiedetään, että asukkaat, asiakkaat ja työntekijät ovat palveluiden parhaita asiantuntijoita. Jokaisen ideat halutaan kuulla ja niitä pidetään tärkeinä. Me jätettiin Kälyn kanssa kehittämisidea verkkosivuilla. Huolehdittiin ideaa kirjoittaessa, että siinä on rakentavia ehdotuksia uudistuksiin tai käytännön ajatuksia kehittämiseen. Meidän idea pääsi arvioinnista läpi ja eteni kehitykseen ja pilotointiin asti. Ja sitten toimintaa päädyttiin oikeasti muuttamaan. Oli hienoa nähdä, miten meidän idealla saatiin kehitettyä palvelua paremmaksi ja miten olimme hyödyksi kaikille Pohteen asiakkaille. Millaisen kehitysidean sinä jättäisit? Ehdota pohde.fi.